Täällä Puskaradio ja nyt aiheena Alexander Stubb, yksi näistä meidän NATO-nukeista. Mistä tämä koko tyyppi ja se on niin ilmestynyt eduskuntaa ja suomalaisen julkisuuskuvaa. Ja aika tyhjästä kuitenkin, jos miettii muutamia vuosia taaksepäin. Aika tyhjästä tai puskista tai mistä vaan, mutta lyhykäisyydessä näyttäisi jopa siltä, että Alexander Stubb on näyttänyt kyvykkyytensä koulussa, että on äärimmäisen kyvykäs imemään muiden ideat ja ajatukset itteensä ja papukaijamaisesti toistamaan tämän perässä. Ja vaimohan on ollut töissä sanomalla jo silloin, kun Stubbin ministeriö pääsi, niin sisään ajohan kun suomalaisten kansalaisten mieli on tapahtunut aika äärimmäisen helposti. Koska jos äijän mielipiteet ja kaikki on niinku muokattavissa ulkoapäin äärimmäisen helposti, niin silloinhan häntä voidaan käyttää tällaisiin edustustehtäviin helpolla tavalla. Suora tie julkisuuteen niin kuin tahtoo vaimon kautta muun muassa. Mutta hallituksessa oli aikaisempaa tämä Ilkka Kanerva. Ulkoministeri taisi olla. Ja hämäristä syistä, ihmeellisistä tekstiviestikohusyistä Ilkka Kanerva sitten potkittiin pois median mukaan. Asiastahan ei voi tietenkään olla ihan varmoja, mikä se todellinen syy on. Ja Ilkka Kanerva, Suomen kansan äänestämä, eduskuntaan äänestetty ja eduskunnan äänestämä ministeri, potkittiin siis pois. Ja yhtäkkiä puskista repästiin Alexander Stubb ja näytettiin, että kuinka hän hiihtää ja hölkkää ja hymyilee kameralla ja kerrottiin, että tässä on Suomen uusi ulkoministeri ja tässä se on ja tässä se menee ja kyllä suksi luistaa ja makkara maistuu. Suomalaiset tykkää. Ja suomalaisilta ei edes keretty kysyä mielipidettä, että vaan kerrottiin, että kyllä nyt on niin hyvä ulkoministeri ja niin edelleen. Että kyllä suomalaisia täytyy taipua tähän tietysti. Ei paljon vaihtoehtoja ollut. Kai se nyt on niin hyvä kuin kerrotaan, että suomalaiset ajatteli. Näinhän tässä mennyt kauan aikaa, kun tää puskista repästy ukkeli pistettiin pääministeriksi. Ja täällä se huitelee ympäriinsä kertomassa, että mihin nyt mennään ja mitäs nyt tehdään. Uusimpana villityksenä tietysti tämä isäntämaasopimus. Tätähän on pedattu jo tästä tai lausunnoissa antanut viitteitä, että tämä on se suunta, mihin hänet on niin käsketty viemään Suomeen ja näin. Niin. Kyllä, että vuonna 2008 vai 2009 kokoomuksen joku tiedonantaja vei tiedon Yhdysvaltain suurlähetystölle Helsingissä, että seuraavalla hallituskaudella kokoomus tulee hallitsemaan hallitusta ja viemään Suomen NATOon. Kerrottiin jo vuonna 2008 tai 2009. Ja Stubb on tässä ollut niin alusta asti mukana pääpäsmäreinä. Ja isäntämaasopimushan on tällä hetkellä tämä kuuma aihe, että ensi viikolla olisivat sitä
allekirjoittelemassa ja siitä on ärähdetty julkisuuteen jo, että tästä ei ole kerrottu eduskunnalle eikä kansalle. Tämän päivän uutisissa on, että Stubbilta kysytään, että minkä takia tätä sopimusta on pidetty salassa sekä eduskunnalta että kansalta. Mikäs tähän on syynä, että tätä on salailtu koko ajan? No, tyhjentävä ja kaiken selittävä vastaushan on Stubbilta, Alexander Stubbilta, meidän pääministeriltä, että en muista. Tämähän sen kaiken kertookin sitten.